No, mä haluan tässä vaiheessa kiittää Speakers Forum siitä, että mä oon saanut tehdä tämä 300 kertaa jo sitten 300 vuodessa. Kiitos kovasti siitä, koska mä oon päässyt sitten juttelemaan just esikuvien kanssa. Ihmiset, jotka olen ihailu kaukaa ja nyt pääsin haastattelemaan ja juontamaan tilaisuutta, kuten Nordic Business Forum 2 kertaa. Ja siellä oli 2 idolia, Jim Collins, From Good to Great, hyvästä paras, ja mä sain niin hirveästi sitten lisää insightia siitä, että miten me saadaan itsemme sitten hyvästä parhaan joukkoon ja 3 päivää hänen kanssaan juontamassa tilaisuuksia. Aivan loistava, se on unelmatyö. Ja Malcolm Gladwell, sama asia, että Malcolm Gladwell Nordic Business Forumissa opetti jälleen kerran, että miten meidän vahvuudet voi olla sitten heikkoudet lopuksi, mutta miten meidän heikkous voisi tulla jopa suuri vahvuus. Ja se on Arnold Schwarzenegger, joka kertoi mulle, että Andre, mistä sä tulet? Mä sanoin, Montrealista ja nyt Suomesta. Mitä sä täällä teet? No, mä oon juontajana ja jopa viime vuonna ne äänestivät mut siis vuoden puhujaksi. Aijaa, suomeksi? Se joo, suomeksi. Onko sulla aksentti, kun sä puhut suomea? Joo, kun puhun suomea, valitettavasti mulla on aksentti, että se on heikkous. Hän hymyili ja sanoi, että Andre, your accent is your greatest advantage. Heikkous voisi tulla suuri vahvuus. Niitä on niin paljon semmoisia kiinnostavia ihmisiä, joiden kanssa mielellään viettäisi aikaa, mutta yksi sellainen hahmo, joka mun mielestä on tosi kiinnostava, on Ray Kurzweil, joka on teknologisen singulariteetin käsitteen luonut ja Singularity University, tämmöisen yliopisto, johon kutsutaan maailman ihan huipputyyppejä niin kuin joksikin aikaa, viettää aikaa yhdessä ja siellä pohditaan eksponentiaalisia teknologioita. Hän on semmoinen hyvin teknologiaoptimistinen hahmo, jopa ylioptimistinen sen suhteen, että teknologiaa niin kuin viime kädessä tulee jopa niin kuin saavuttamaan ihmisen kapasiteetin, jopa menee siitä ohi. Mulla olisi tosi paljon kysymyksiä ihmisen ja koneen välistä suhteesta juuri hänelle, että se kiinnostaa enemmän sieltä niin kuin oman asiantuntemuksen puolelta. Mutta sitten taas on niitä muitakin, esimerkiksi Humberto Schwab on tällainen espanjalainen filosofi, joka käyttää Sokrateen menetelmää omissa esityksissään, muut käyttää hyvin yksinkertaista kieltä, joka ei nojaudu mihinkään kuuluisiin ajattelijoihin ja se sano sitä ja tätä, vaan hyvin yksinkertaista kieltä ja hyvin vuorovaikutteista ja rakennetaan tuntikausia niitä tilanteita, niin mulla olisi paljon kysymyksiä häneltä nimenomaan siihen, että miten esitetään kysymyksiä, koska mun mielestä tässä ajassa, kun me kaikki halutaan puhua, me halutaan esittää meidän ideoita, me kommunikoidaan sosiaalisen median kautta broadcastina, niin kuitenkin hyvien kysymysten esittäminen on ehkä kaikista tärkein taito. Ja mulla olisi siihen liittyen monta hyvää kysymystä. Mä oon kauhean iloinen siitä, että mun ympärillä on ollut hienoja ihmisiä, jotka on tehnyt mahtavia uria ja jotka on puhunut mulle paljon viisaita sanoja. Ja mä sanoin, että jokainen ihminen tarvitsee urallaan tämmöisiä ihmisiä. Ja mikä on ollut mahtavaa, kun on aloittanut tätä puhujauraani Speakers Forumin kanssa, että mua on tuettu tosi paljon ja esimerkiksi just Henkka Hyppönen ja Jaana Saarinen on antanut mulle tosi kullanarvoisia neuvoja. Mut kyllä mä varmaan vastaan tähän, että André Noël Schacker. Ja mä haluaisin kysyä häneltä, että miten hän pystyy olemaan jokaisessa hetkessä niin läsnä kuin hän on.